Rakas päiväkirja, tänään meistä kirjoitettiin. Paikallislehdessä oli kuva, ei nimiä, mutta kaikki tiesi. Kädet ristissä, toimituksen pöydän ääressä. He laskivat klikkauksia, me laskimme öitä, joita emme nukkuneet. He kirjoittivat huolta herättävä ilmiö ja tarkoittivat meitä, kun me vain yritimme olla olemassa vähän näkyvämmin. Rakas päiväkirja, kirjoitan tämän muistiin, että sitten joskus, kun joku kysyy, oliko se totta, voin avata sinut ja osoittaa sanan kerrallaan, tältä se tuntui, näin se meni. Torilla mulkoiltiin, ei ääntä, vain se katse, joka viipyy puoli sekuntia liian pitkään. Kahviloissa puhuttiin kuppien yläpuolella, kyllähän jotain on tehtävä, ja lusikka kilahti reunaan kuin piste lauseen perään. Kuntapäättäjät kokoontuivat pitkän pöydän ääreen, pöytäkirja oli siisti, äänenpainot eivät. Meidän on huolehdittava järjestyksestä, he sanovat, ja tarkoittivat rajoja meidän ympärillämme. Rakas päiväkirja, kirjoitan tämän muistiin, miten huoli laitettiin otsikkoon ja huoleksi valittiin me. Miten kokouksen jälkeen ovet avautuivat ulos, mutta tulevaisuus ei. Tämä ei ole selittelyä, tämä ei ole vihaa. Tämä on vain päivä, jonka laitan talteen, jotta se ei katoa väärin muisteltuna. Rakas päiväkirja, tänään jotain liikahti, ei heissä meissä. Pöydälläsi on uusi sivu, valkoinen, hiljainen, odottava. Me pakkaamme laatikoita, ei kiireessä vaan järjestyksessä. Taittelemme paidat, laitamme kirjat riveihin, ikään kuin uskoisimme, että seuraava hylly on jo valmiina jossain. Joku taittaa kartan, vaikkei reittiä vielä ole. Joku laittaa avaimet pöydälle viimeistä kertaa. Ovella ei ole draamaa, vain pitkä hengitys sisään, ulos. Rakas päiväkirja, sivu kääntyy nyt, me lähdemme kauas. Niin kauas kun on tarve, että katset eivät kanna, että lehti ei jaksa seurata, että päätökset eivät ylety perille. Rakas päiväkirja, uusi alku alkaa ei suurilla sanoilla, vaan sillä, että heräämme toisaalla ja kukaan ei mulkoile, kun avaamme ikkunan. Kirjoitan vielä tämän. Rakas päiväkirja, me emme hävinneet, me vain vaihdomme maisemaa, jotta voisimme kasvaa suorassa ilman selityksiä.